Yhä haikeammiksi ovat tulleet paikallisten lehtien kirjoitukset viime päivinä niin yleisön osastoissa kuin itse artikkelisivuilla. Tätä päivää ei sittenkään nähdä miellyttävänä. Yleinen mielipide ei haluaisikaan lopettaa raitiovaunuliikennettä. Myöskin monet poliittisista päätöksentekijöistä ovat nyt tällä kannalla, mutta 7 vuotta sitten, kun päätös tehtiin, olivat kaikki yksimielisiä tämän liikennemuodon lopettamisesta. Ja apulaiskaupunginjohtaja Paavo Koposen mukaan taitekohta on jo 20 vuoden takainen, jolloin kiskoliikenteen kehittäminen kaupungissa lopetettiin. Nyt on jo auttamatta liian myöhäistä. Uudet kiskot, johdot ja vaunukalusto ja tuo 20 vuotta sitten tekemättä jäänyt linjojen pidentäminen olisi nyt ainoa ratkaisu, ja tämä on todellakin aivan liian kallista. Vaihtoehtoa ei enää ole. Kaupungin linja-autot ovat korvanneet ja huomenna myös korvaavat tämän linjan numero 3. Turun Päivälehti huomauttaa kuitenkin tänään, että raitioteitä ei ensimmäistä kertaa nyt lopeteta täällä Turussa. 1892 kreivi August Magnus Armfeltin 2 vuotta aikaisemmin aloittanut raitiotieyhtiö osoittautui kannattamattomaksi, mutta kun silloin kaupunki ei auttanut, yhtiö teki konkurssin. Tämä oli hevosvetoinen, sähkökäyttöinen raitiotie, aloitti täällä 1908, eli hieman myöhemmin kuin Helsingissä. Tämän raitiotieliikenteen suuri kukoistus oli täällä heti sotien jälkeen, mutta sitten alkoi alamäki ja huomenna ei enää täällä raitiovaunua liikenteessä nähdä.